Ei tekään kato. Hai. Hei. Hai. Hei. Hai, hello. Drifting. Sitä Multa loppu akku. akku loppuu. Jälleen loppuu. Se piti oikeesti ostaa. Ne piti. Ja me vaan oltiin silleen, että ei. Me luultiin, että pitää ostaa jotain. Mistä me oltiin alas. Näytti tarkivään. Löytyi Kyllä rynnäkköä. nähtiin rynnäköjä. Näin, me otetaan tää. Sitten se piti ostaa. Niin. Se oli pakko ostaa. Paikanna vartijajalla on avainkoodi. Helppoa. Helppoa kuin heinänteko. Hakkeroi. Pikki päivänä. Portti auki täältä, on hirveellä. Pitääkö meidän sotia? Pitää. Ai niin tehty. Meidän pitäis sotia. Niin. Sika. Sika on, sika on, sika. Hän bugittaa. Niin. Kato. Ei enää. Niin. Kyllä. Nyt äiti kun avaat portit vaan rynnäkköt vaan. Kato, kun toi on rynnäkkökivääri. Avaat portit. Kuole! No niin, nyt mennään. Alkaa se hälytys. Hello, motherfucker. Ota sieltä aseet ja rahat. SMG! Meidän ei tarvinnut ostaa tota. Vaikka meillä oli tarkoitus ostaa SMG. Eikö niin? Meillä oli tarkoitus. kauan. Ota. Otetaan. Ei tää. Suojellaan Hei, jos sulla on tarpeeksi vahva ase, esim. Tuo, niin sä voit ampua niitä seinän takaa. Tommosia ohueita, ei tommoseen betoniseinään. Jos sulla on tommonen rynnäkkökivääri esim. Tuo, niin sä voit ampua ohueiden seinien läpi niitä. Ui. Fuck. The police. Fuck the police, it's a fuck. Anna tampu. Bamboo. It's a bamboo. Tampu. Ai. Mun selkä. Ai. It's the police. Mun selkä. Ouch. Meidän pitää etsiä joku muu keino päästä. Tuon pitää... Se ei ollut minä. Ammutaan piilosta. Se ei huomannut. Nyt se nousi. Pyssymiehen tappoi. Kato, me tapetaan niinku salaa niitä. En anna, onko se hälytystä? Onko se nyt? Kato, me ei ymmärrä. On nyt. Pääosuma. Tää on kunnon räiskintä. X-kipparihan tykkää niistä piiskaisista pelistä. Ja otetaan kommenteissa sitä tätä ja tää tehtävä. Tää on kyllä kunnon piiska. Eikö ookin? Räjytä toi auto. Ei oo kyllä mitään räjää. Niin. Se lähti pois. Pääsy. Lataa se. En vielä. 10 panosta. Käytän ne huolella. Nyt juokse äkkiä läpi. Pitää juosta Wow. Juokse kohteen luokse.
SMG sen panoksen. Onko se hälytys? Se saattaa häiriä. Se korvaa. Niin. Juokse vaan. Juokse sinne suoraan. Meidän pitää räjäytä. Räjäytä. Toi. Just noin. Toi pitää hakkeroida. Hei, taka. Näetkö minimäppejä? Joo, vähän. Toi oli helppo se oli. Meillä on SMG. Tuolla. No SMG on ihan hyvä. No, otetaan nyt. Joo, otetaan kunnolla se. Lennäkkiväri. Ota, niin asia. Pyssymiehen tappo. Ne räjäyttää tätä autoa ihan itse, kun ne vaan... Teidän työauto. Tää on pyssymiehen tappo. Onks tuolla GoPro päässä, kun on kamera? Niin. On. Sillä on se kameralla. Kuvaan video. Kato. Päässä on. Eikö neutralointi? Tää on neutralointi. On niin. Jos sä neutraloit sen, se jää kitumaan. Otetaan toi pistooli. Ja toi. Se on meidän. Rahaa. No onpa paljon rahaa. Älä räjäytä, kun sä oot siinä. On. On paljon rahaa. Niin. Kiitos tästä. Turkki ylös. Harmi jos katsot, että näet. Kameraa. Ei. Räjäytä vaan. Ne saa vähän. Täällä ei paheksia. Harhalta. Mikä sinne? Tunkeen. Tää on jännä tehty. Tuo. Näin. What? Stop the police. 4. Ja sitten... Näin. Pitää tehdä nää reitit. Näin. Niin, sitten. Tää. Siinä. Näin. Se on oikein. Ja sinä. Ja Ei voi. Näin. Sitten Noin. Ja noin. Aika haukkoja. Tää ei oo oikein. Noin se pitää olla. Noin. Sitten tän pitää olla näin. Ja tän pitää olla näin. Ei pitää. Ei toisinpäin. Silleen. Sitten. Se on kuin virus. Toi pitää varmaan... No äkkiä siinä on aika. Ai nyt se on. Mutta aata on nyt väärin. Ei oo, mitä itse. Niin, äkkiä. Yksi sekka jäi aikaa. Yes. Kerätään tiedot ja poistu. Oota, mehän kerran nää tiedot. Jaa, CTOS is compiling every detail on the file. What? You mean you're in the CTOS already? I'm looking at the network as we speak. You've got your access, and I've got mine. Hopefully our system's online. Everybody's nasty little secrets at the click of a button. This thing's highlighting all kinds of stuff in the district. We could take advantage of some of this. Keep an eye out for online traffic. Et ihan pelottaa pelaaja. Pelaajia. En mä tiedä pelaaja. Already. Pelaaja. Making a lot of noise here. Give me time to track your call in. Kerroin toisia pelaajia. Joo. Mut ei nyt pelata multiplayeria. Ja perkelestä tunkeudu perkele. Me tunkeuduttiin jo. Sä läkset sitä.
Elä Uusi tieto. Taidot. Taidot. Mikä tieto? Hakkerointi, katsotaan. Hyödykkeet. Toisi sivu. Ota Oi. mikä toi on. Kato mitkä me saatiin. Ota toi. Ei saa. Tätä ei saa. Ei saa. Sit se on varmaan taistelu. Vuodin kestävyys. Tämmönen. Vakaa käsi, ettei se niinku heilu sellaisen. Niin. Parempi tähtäys. Tehdään tehtävä. What is it? Ei. Vaan Rikos. tehdään tehtävä. No. Mehän sanottiin tehtävä. I come in this morning.